Moikka! Toivottavasti kaikilla on aamukahvit valmiina ja olette valmiin kuuntelee hyvin tiiviin setin tästä tapahtumien tietosuojasta. Täällä ainakin Turussa on aika tuommoinen harmaa sää ja vähän tuli räntää aamusta, niin mutta hyvä, että tänne on silti löytänyt ihmiset linjoille. Muutama käytännön asia tähän alkuun. Tämä tapahtuma on tosiaan aika tiivis, eli noin puolen tunnin mittainen. Kysymyksiä voi laittaa koko tämän esityksen ajan tuonne chattiin. Lopussa on varattu aikaa niihin kysymyksiin vastata, mutta Joonas, mun kollega, päivystää siellä linjoilla ja pystyy ehkä jo vastaamaan joihinkin kysymyksiin. Täytyy katsoa, että miten paljon niitä kysymyksiä tulee, että pystyykö kaikkiin vastaamaan tämän esityksen aikana, mutta sitten ainakin luvataan, että toimitaan jälkikäteen vastaukset, jos jotain kysymyksiä jää vastaamatta. Tämä webinaari on tosiaan uusinta kevään samannimisistä webinaareista. Sisältö on jonkun verran päivittänyt, niitä pidettiin silloin helmi-maaliskuussa yhteensä 3. Eli jos on silloin ollut linjoilla, niin sama asia on tulossa, mutta myös jonkin verran uutta. Tämä on ollut hieno huomata, että tämä on herättänyt paljon mielenkiintoa ja tietosuoja ylipäätään kiinnostaa. Se on mun mielestä ehdottomasti tärkeää, koska datan merkitys on vaan kasvamaan päin. Ja mä ajattelen myös, että nämä tietosuoja-asiat voi tuntua aika monimutkaisilta. Mutta toivottavasti tämä auttaa ainakin tapahtumien osalta niihin. Ensin muutama sana musta itsestäni. Eli mä oon Tuuli Halsvaha. Mä toimin Lyytillä juristina ja tietosuojavastaavana. Mä oon ollut yhteensä vähän päälle 5 vuotta Lyytillä ja koko sen ajan on tietosuoja-asiat ollut jotenkin pöydällä. Mä oon myös suorittanut pari tuollaista tietosuojaan liittyviä sertifikaatteja, jos joillekin on tutut, noin SIP-E ja SIP-A. Lyytistä vielä muutama sana, vaikka luulisin, että suurimmalle osalle on ainakin hyvinkin tuttu palvelu. Meidän alustalla siis järjestetään tapahtumia ja vuoden aikana noin 25 miljoonan ihmisen tiedot kulkee meidän palvelun läpi. Meillä on siis senkin takia halu siihen, että asiakkaat huolehtii omalta osaltaan niistä tiedoista, ja toki myös me tehdään erityisesti sit tekniseltä puolelta. GDPR:stä alkuun. Eli GDPR:n soveltaminen alkoi 5 vuotta sitten, vähän päälle keväällä 2018. Paljon on muuttunut siinä, että mitä puhutaan ja mitä siellä julkisessa keskustelussa käydään läpi. Silloin alkuun varsinkin oli paljon puhetta siitä, että saa isot sakot, jos ei noudata, tai pitää kaikkeen pyytää nykyään suostumus. Epäselvyyksiä on silti edelleen. Esimerkiksi tänä vuonna toi tietojen siirto Euroopan ja Yhdysvaltojen välillä on ollut sellainen, mikä on aiheuttanut paljon kysymyksiä, vaikka siihenkin saatiin tuossa kesällä sinänsä ratkaisu, mutta silti on edelleen vähän kysymysmerkki, että miten noita palveluita, jotka siirtää tietoja, voi käyttää. GDPR-osalta odotetaan edelleen, että saataisiin käytännön ratkaisuja tuomioistuimesta, jotka auttaisi tekemään niitä tulkintoja. Sitten tapahtumien tietosuojaan. Mitä sudenkuoppia erityisesti tapahtumien tietosuojassa voi tunnistaa? Minusta yksi tosi tärkeä on, että tuo tietojen käsittelyperuste on valittu väärin. Niihin tullaan tarkemmin myöhemmin, mutta tässä tullaan esimerkiksi siihen, että käytetään suostumusta myös silloin, kun se ei olisi tarpeen. Suostumusta käytetään ylipäätään todella paljon välillä, näkee. Toinen on sitten, että ei informoida tietojen käsittelystä riittävällä tavalla.
Eli siinä kun ilmoittautuu, niin siinä on se tietosuojaseloste, tai pitäisi olla, jonka pitää sisältää tietyt tiedot siitä, miten niitä tietoja tullaan käsittelemään. Ja sen pitäisi olla aina linkattuna siihen ilmoittautumisen yhteyteen lähtökohtaisesti. Ja sitten viimeinen on, että mitä tapahtuu sit sen jälkeen, kun se tapahtuma on ohi ja mitä niillä tiedoille tehdään. Poistetaanko turhat tiedot esim. Tai jääkö ne sinne vaikka Lyytiin tai johonkin muuhun palveluun. Tapahtumassa ainakin niin kuin osa tiedoista helposti vanhentuu tai ne ei ole enää tarpeellisia sen tapahtuman jälkeen, jolloin ne voidaan sit ainakin osa tiedoista poistaa. Tämän tapahtumaan osallistujilla varmasti hyvinkin eri lähtökohtia aiheeseen. Ja tässä me keskitytään todella perusasioihin. Tapahtumia on erilaisia, aika monisyinen aihe, joten yksiselitteisiä ohjeistuksia on mahdoton tässä antaa. Mä uskon kuitenkin, että tapahtuma tarjoaa ajattelemisen aihetta kaikille. Ja toivonkin, että kaikki osallistujat saa vähintään yhden uuden opin tai ajattelemisen aiheen tämän tapahtuman seurauksena. Ja sitä kautta meidän tapahtumien tietosuoja paranee. Sitten vähän tapahtumista. Se, mitä mä sanoinkin tuossa aiemmin, että tapahtumat on monisyinen aihe ja erilaiset tapahtumat aiheuttaa vähän haastetta tämän käsittelylle, koska tietojen käsittelyn vaatimukset vaihtelee sen mukaan, että millainen tapahtuma on ja mille kohderyhmälle se on suunnattu. Tämä jaottelu, minkä olen tähän tehnyt, toimii ehkä erityisesti tietosuojan kannalta. Voi olla, että joku muu jaottelu voisi olla parempi tietyissä tilanteissa. Mutta tässä olen jaotellut niin, että on tämmöiset maksuttomat tapahtumat yritysasiakkaille, sitten on kuluttajille, yksityishenkilöille ja koulutukset, ja sen lisäksi on näistä kaikista maksulliset tapahtumat. Eli toi maksullisuus on sellainen asia, mikä tuo myös siihen tietojen käsittelyyn tietyn elementin, mikä pitää huomioida tietosuojan kannalta. Tai esimerkiksi, että miten niitä tietoja, kuinka kauan niitä saa säilyttää. Sitten mennäänkin ekaan kysymykseen. Mikä tapahtumien tietosuojassa aiheuttaa eniten kysymyksiä? Sieltä avautuu tuo polli, sinne voi vastata. Siellä on tietojen käsittelyperusteen valitseminen, mitä saan kysyä osallistujilta, valokuvien ottaminen, tapahtuman jälkityöt tai kaikki. Odotetaan ihan pieni hetki, että sinne tulee vastaukset. Vaikuttaa siltä, että kaikkiin vaihtoehtoihin tulee vastauksia. Eli kaikkia mietittää ehkä vähän eri asiat, mutta mikä tässä ainakin nyt nousee, niin on toi tapahtuman jälkityöt, mikä mäkin ajattelen, että se on kyllä ehdottomasti sellainen asia, mikä varmasti voi jäädä joko tekemättä tai siihen ei ole mitään selkeitä suuntaviivoja, että mitä pitäisi tehdä. Yes. Mennään eteenpäin. Eli mä tuun käymään tapahtuman vaiheet läpi kolmessa osassa. Ennen tapahtumaa, tapahtuman aikana ja tapahtuman jälkeen. Tässä on eri asioita, mitkä pitää huomioida eri vaiheissa. Ja aloitetaan siitä, että mitä pitää huomioida varsinkin ennen sitä tapahtumaa, eli tapahtuman suunnittelun aikana. Ensimmäisenä on osallistujat.
Tämä on sinänsä hyvin yksinkertainen asia. Ketä on kutsuttu tai tulossa tapahtumaan? Mitkä on ne osallistujaryhmät? Mitkä on tapahtuman kohderyhmänä? Tämä on sen vuoksi tärkeää, että yleisesti eri osallistujien tietoja on oikeus käsitellä eri perusteella ja sitä kautta myös eri tavoin. Esimerkiksi just työntekijät versus asiakkaat tai sitten sellaiset, jotka ei ole vielä asiakkaita, prospektit. Ja toki voi jossain tapahtumassa olla useita ryhmiä sen tapahtuman kohderyhmänä. Toinen vaihe on myös hyvin yksinkertainen, eli mitä henkilötietoja tarvitaan sen tapahtuman järjestämiseen. Tässä tulee GDPR:n kautta sellainen, että henkilötietoja pitäisi kerätä vain niiltä osin, kun se on välttämätöntä. Esimerkiksi jos tapahtumassa tarjoilee ruokaa, niin silloin pitää kysyä allergioista, mutta muussa tapauksessa se ei ole välttämätöntä. Ja erityisesti tällaisten sensitiivisten tietojen kysymistä tulisi välttää. Mutta hyvin yleisesti siellä on noi yhteystiedot, nimi, yrityksen nimi mahdollisesti. Ja sitten nämä allergiat ja vaikka henkilöturvatunnus tulee sit jossain erityistyyppisissä, milloin niitä tarvitaan. Sitten tullaan ehdottomasti yhteen tärkeimpään, mitä mä vähän tuossa aiemminkin sanoin. Eli tämä on sellainen, missä helposti voidaan valita väärin. Eli mikä on se peruste käsitellä tietoja sen tapahtuman yhteydessä. Tässä kohdassa pitää muistaa, millaiset erilaiset tapahtumat on ja niihin liittyvät erityispiirteet. Tapahtumia järjestetään hyvin eri perustein, joten myös perusteet käsitellä niitä tietoja on erilaiset. Ja oikeastaan kaikki nämä perusteet, mitä tässä on lueteltu, voi tulla kyseeseen. Tätä miettiessä pitää käydä läpi sitä tapahtuman kokonaisuutta. Mikä se osallistujajoukko on, mitä tietoja osallistujilta kerätään, mihin käyttötarkoitukseen niitä hyödynnetään, eli onko vain pelkästään sen tietyn tapahtuman toteuttamista varten vai johonkin muuhunkin. Ensimmäisenä tuosta suostumuksesta. Se on yksi merkittävä tietojen käsittelyperuste ja sillä on hyvinkin tärkeä rooli, jos tietoja hyödynnetään esimerkiksi tapahtuman jälkeen markkinointiin tai muuhun vastaavaan. Tätä suostumusta ei tulisi kuitenkaan ylikäyttää, eli laittaa sitä vaan varmuuden vuoksi, jos joku muu peruste olisi oikea. Sopimus voi sinänsä myös tulla kyseeseen. Se tarkoittaa sitä, että on joku sopimus siitä, että niitä henkilötietoja pitää käsitellä sen sopimuksen täytäntöön panemiseksi. Tässä voisi esimerkiksi olla joku koulutus, johon se osallistuja ostaa oikeuden tai muuta. Silloin toteutetaan se koulutus ja pitää käsitellä niitä tiettyjä tietoja. Sitten on oikeutettu etu. Siinä puhutaan esimerkiksi asiakas- tai työsuhteesta yleisesti. Eli on joku olemassa oleva syy niille tietojen käsittelylle. Sitten nämä lakisääteinen velvoite ja yleinen etu, ne menee sinänsä vähän ehkä harvinaisempiin syihin, mitkä olisi näitä perusteita käsitellä tietoja. Mutta tuo lakisääteinen velvoite on sinänsä selkeä, että on joku laissa säädetty velvoite, minkä takia niitä tietoja pitää käsitellä. Mutta yleisesti tapahtumien osalta suurimmaksi osaksi ne on nämä kolme ekaa, eli suostumussopimus tai oikeutettu etu. Sitten tietosuojaselosteesta. Tietosuojaseloste on siis osallistujille informoinnin väline siitä,
miten niitä heidän antamiaan tietoja tullaan käsittelemään. Tämän tietosuojaselosteen pitää olla ymmärrettävä kaikille osallistujille, eli tarpeeksi ymmärrettävää kieltä, että siitä saa vaivattomasti kuvan, että mitä niillä tiedoilla tullaan tekemään. Siinä pitäisi ainakin olla mainittuna tapahtuman järjestäjä tai rekisterinpitäjä, mihin tietoja tullaan käyttämään, kuinka kauan tiedot säilytetään, mitä oikeuksia osallistujilla on, eli viitataan niihin heidän GDPR:n mukaisiin oikeuksiin, niin kuin niihin omiin tietoihin. Ja sitten myös, jos niitä tietoja luovutetaan tai siirretään jonnekin. Tietosuojaseloste on aina linkattuna lähtökohtaisesti siihen ilmoittautumisen yhteyteen. Eli vaikka sinänsä ei kysyttäisi suostumusta siihen tietojen käsittelyyn, niin se olisi aina siellä, että on mahdollisuus lukea siitä tietojen käsittelystä lisää. Sitten mennään tapahtuman markkinointiin. Tämä on uusi aihe. Tätä ei ollut edellisissä webinaareissa, mutta päätin tämän ottaa, koska tämä on myös tärkeä aihe. Mä puhun tässä nyt suoramarkkinoinnista, eli toki muitakin tapoja on toteuttaa tapahtuman markkinointia. Tässä on jaettu markkinointi kahteen kategoriaan, eli on sähköinen ja sitten muu suoramarkkinointi. Sinänsä tässä on selkeät ohjeet, että puhelimitse ja kirjeitse saa lähettää suoramarkkinointia ilman ennakkosuostumusta. Sitten taas sähköisesti, esimerkiksi sähköpostilla suoramarkkinoinnin tekeminen, niin riippuu siitä, että onko kyse kuluttaja-asiakkaasta vai yritysasiakkaasta. Eli yritysasiakkaille saa lähettää asiakasviestintää tai myös niille, jotka ei ole vielä asiakkaita, jos se aihe liittyy työtehtävään tai vastuualueeseen muuten. Sitten taas kuluttaja-asiakkailla tarvitaan ennakkolupa siihen viestintään, paitsi jos on kyse asiakasviestinnästä. Mä toivon, että tämä selkeyttää tätä aihetta ainakin pikkasen. Sitten mennään tapahtuman aikaiseen, mitä silloin pitäisi huomioida. Tässä yksi hyvin tärkeä asia on tietojen jakaminen, eli on eri tarpeita jakaa tietoja. Siellä tapahtumassa voi toimia eri rooleissa kumppaneita tai muita järjestäjiä. Tai toki myös Lyytikin on tietyllä tavalla osa tätä. Tässä ekana on tapahtuman kumppanit ja kaupallinen tarkoitus. Tässä erityisesti, jos luovutetaan niitä osallistujien tietoja vaikka kaupallisessa tarkoituksessa jollekin toiselle taholle, niin silloin siihen olisi hyvä pyytää suostumus niiden tietojen luovuttamiseen. Tämä voidaan tehdä siinä ilmoittautumissivulla, ja silloin olisi hyvä myös linkata se kolmannen osapuolen tietosuojaseloste, jolloin se osallistuja saa riittävän tiedon siitä, että jos luovutan tietoja, niin mitä niillä tiedoilla tullaan tekemään. Sitten on järjestäjät, eli tarkoitan tällaisia, jotka on vaikka vastaanottamassa siellä tapahtumassa ihmisiä tai jotenkin muuten mukana. Tässä ehkä tärkeintä on, että niitä tietoja jaetaan hallitusti, ei välttämättä tulosteta kauheat määrää osallistujalistoja, joita ei sitten huolehtida, että ne tulee tuhotuksi tapahtuman jälkeen. Tässä suosittelen vaikka jotain muuta online-raporttien käyttöä tai QR-koodien silloin, kun osallistuja tulee tapahtumaan sisälle. Sitten on henkilötietojen käsittelijä, eli
Henkilötietojen käsittelijä tarkoittaa sitä, että niitä henkilötietoja käsitellään rekisterinpitäjän, eli tässä tapauksessa sen tapahtuman järjestäjän lukuun. Ja siitä henkilötietojen käsittelystä tehdään sopimus. Esimerkiksi Lyyti on henkilötietojen käsittelijä asiakkaiden tiedoille, ja Lyytin ja asiakkaan välillä on sopimus. Myös tämmöinen tapahtumatoimisto voisi olla henkilötietojen käsittelijä. Eli asiakas on se rekisterinpitäjä, joka omistaa ne tiedot, ja sitten tapahtumatoimisto on henkilötietojen käsittelijä. Henkilötietojen käsittelijät ei käsittele oman lukuunsa annettuja tietoja, eikä se ole sen takia kyse tuosta tapahtuman kumppanista, jolla on kaupallinen tarkoitus käsitellä niitä tietoja. Tämä voisi olla myös ravintola, joka huolehtii sen cateringista, jolla luovutaan ne erityisruokavaliotiedot. Toki jos niitäkin voi miettiä, että onko tarpeen luovuttaa nimen kanssa, mutta välillä on. Ja tähän ei tarvitse pyytää erikseen lupaa osallistujilta, koska se tietojen jakaminen kuuluu tapahtuman toteuttamiseen. Sitten mennään valokuviin, mikä oli sellainen asia, mikä kiinnosti monia. Mulla on tässä myös esimerkit kahdesta eri kuvasta. Valokuvahan on siis henkilötieto, jos siitä voi tunnistaa henkilön, ja silloin soveltuu tietosuojalain säännökset. Yleisenen periaate on, että tällaisia, mikä tässä vasemmalla puolella on, että yleisessä tilassa otettu yleinen kuva, vaikka tämä on otettu sen tapahtuman aikana, niin tämän tyyppisiä saa ottaa ja jakaa ilman, että on etukäteen kysytty lupaa sen kuvan ottamiselle. Se käytännössä tarkoittaa sitä, että yksittäiset ihmiset eivät ole tämän kuvan pääroolissa, vaikka siitä voisikin tunnistaa jonkun. Sitten jos halutaan käyttää tämän toisen puolen tämmöisiä kuvia, missä yksittäinen ihminen on siinä keskipisteenä, vaikka markkinointitarkoituksella, niin niiden käyttöön tulisi olla pyydetty lupa. Tämä luvan pyytäminen voidaan toki toteuttaa eri tavoin. Joko se voidaan toteuttaa jo siellä ilmoittautumisen yhteydessä, milloin toki pitää jotenkin saada eroteltua ne, jotka ei ole antanut sitä lupaa sille kuvaamiselle. Tai sitten tällainen kuvausseinien käyttö. Se on toki mahdollista, ja siinä se luvan antaminen on suhteellisen selkeää. Sitten tapahtuman jälkeiseen tekemiseen, mikä ainakin tuossa kysymyksessä korostui, että mikä jäi monelta tekemättä tai mietitytti. Eli ehdottoman tärkeä tietojen poistaminen tai anonymisointi. Tietojen säilytysaika määritellään siellä tietosuojaselosteessa. Ei tarkoita sitä, että kaikki tiedot pitäisi heti poistaa tapahtuman jälkeen, mutta luultavasti ainakin osa niistä tiedoista on turhia. Ja varsinkin jos on erityisruokavalioita kysytty, niin niitä ei ehkä tarvita mihinkään muuhun enää sen jälkeen. Tietoja ei voida käyttää mihinkään sellaiseen, mihin niin kuin ei ole siellä tietosuojaselosteessa kerrottu etukäteen. Eli ei voida jälkikäteen päättää, että no, me tarvitaankin näitä tietoja vielä johonkin muuhun tarkoitukseen, vaan sen pitäisi olla tiedossa siellä ennen tapahtumaa. Sitten huomiona, että tapahtuman maksullisuus voi vaikuttaa siihen, että mitä tietoja voi poistaa tai voiko mitään. Silloinkin kannattaa selvittää tarkasti, että mitkä on ne tiedot, mitkä pitää säilyttää, eikä säilytä varalta kaikkea. Esimerkiksi on mahdollisuuksia, että yksittäinen osallistuja anonymisoidaan tai koko tapahtuma poistetaan. Tai sitten Lyytissä on lisäosana tämmöinen automaattinen anonymisointi, jolla voidaan valita, että tapahtuman jälkeen poistuu aina tietyt tiedot. Sitten osallistujien ja rekisteröityjen oikeuksista.
Nämä oikeudet ei sinänsä kuulu pelkästään tapahtuman jälkeiseen aikaan, vaan voi tulla kyseeseen oikeastaan milloin tahansa sen jälkeen, kun ne henkilötiedot on annettu. Sääntelyn mukaan heille, joiden tietojen käsitellään, on tiettyjä oikeuksia niihin liittyen. Ehkä tärkein on oikeus saada tutustua tietoihin. Tarkoittaa käytännössä sitä, että jos osallistuja pyytää tiettyjä tietoja hänen omiin tietoihin, niin tähän pyyntöön tulee vastata 30 päivän kuluessa. Sitten voi olla myös tällainen oikeus oikaista tiedot tai oikeus poistaa tiedot, jotka voi tulla kyseiseen tapahtuman yhteydessä. Esimerkiksi lyytis on mahdollisuus käyttää omia oikeuksiaan, esim. Jos vahvistusviestissä annetaan mahdollisuus muuttaa niitä annettuja tietoja. Sitten otetaan vielä loppuun yksi uusi aihe, eli tekoälyn käyttö tapahtumissa tai ehkä tapahtumien yhteydessä. Tässä mä puhun yleisesti erityisesti generatiivisesta tekoälystä, tämmöisistä avoimista, ChatGPT muun muassa. Yleisenä ohjeena ei kannata viedä henkilötietoja tai muuta salassa pidettäviä tietoja niihin. Siellä on toki mahdollisuus esimerkiksi ChatGPT:ssä poistaa se, että niitä tietoja ei käytetä sen kouluttamiseen, mutta silti tämmöistä henkilötietoja ja salassa pidettävien tietojen vieminen sellaiseen ei ole välttämättä järkevää. Toki voi olla jotain muita palveluita, missä on selkeästi rajattu se, että mitä niillä tiedoilla tullaan tekemään, tai vaikka tarkat sopimukset yrityksen kanssa. Sitten taas tekoälykäyttö on hyvinkin suotava esimerkiksi sisällöissä, materiaaleissa tai sitten tämmöisen anonyymin tapahtumadatan analysoinnissa. Eli tämä tekoälystä lyhyesti. Yhteenvetona voidaan todeta, että perusasiat merkitsee käytännössä siihen, että miten hyvin tietosuoja käytännössä rakentuu. Sitten kun on hyvä pohja, niin sen päälle voi rakentaa. Ja kyllä mä sanoisin, että nämä perusasiat on kaikkein tärkeimmät, vaikka se tuntuukin yksinkertaiselta. No vielä, miten Lyyti voisi tässä auttaa? Tässä webinaarissa mä en käynyt läpi Lyytin ominaisuuksia, mutta jos jäi kysymyksiä niistä, niin voi osallistua seuraavaksi meidän Miten hallinnoida osallistujatietoja turvallisesti -demoihin. Niitä järjestetään 2 kappaletta, eli tämän viikon perjantaina ja sitten 14. päivä marraskuuta. Ja niissä demoissa pääsee tarkemmin näkemään, että miten Lyyti käytännössä toimii ja näissä tietosuojaan liittyvissä kysymyksissä. Sitten nyt voi laittaa kysymyksiä, jos on tullut jotain. Taisi aika käy sinänsä vähän tiukille, mutta jos menee yliajan, niin lupaan vastata. Mä voin täältä ottaa yhden ennakkokysymyksen. Täällä oli, että millaisia seikkoja on hyvä ottaa huomioon, jos webinaari aiotaan tallentaa ja toimittaa jälkikäteen sähköpostitse. Riippuu vähän siitä tallennustavasta, mutta jos puhujan kuva ja esitys näkyy, niin siinä tallentamisessa ja lähettämisessä ei ole mitään erityistä huomioitavaa. Jos osallistujat ja chatti näkyy, niin sit on tärkeämpää ilmoittaa, että se tullaan tallentamaan ja jakamaan. Ja sitten oli vielä, että voiko sponsoreille luovuttaa osallistujien tietoja, ja jos niin, miten? Jos niiden tietojen jakamisella on joku kaupallinen tarkoitus, eli hyödynnetään esimerkiksi kolmannen osapuolen markkinointiin, niin pyytäisin siihen luvan siinä ilmoittautumisen yhteydessä.
Sitten oli kysymys täällä, jos kuvaat tapahtumassa, mutta joku osallistaja ei anna kuvauslupaa, saatko silti käyttää tapahtumassa olettaen, että myös tämä henkilö saattaa näkyä kuvissa? Joo, mä sanoisin, että saa käyttää, jos ne on tällaisia yleisiä kuvia, mikä tässäkin oli esimerkkinä. Eli jos ne on tuolla tavalla yleisesti kuvaa sitä tapahtumaa, niin silloin saa käyttää. Ja jos taas tällainen keskittyy yksittäisiin ihmisiin ja siinä olisi just se, joka ei ole antanut kuvauslupaa, niin silloin ei saisi käyttää. Joo. Tuleeko muita kysymyksiä? Toi oli hyvä. Meiltä tulee vielä EVS-palautekysely sähköpostiin tämän tapahtuman jälkeen. Olisi hienoa, jos kaikki pystyy siihen vastaamaan. Saa antaa palautetta siitä, mitä oppi tai haluaisiko kuulla jostain aiheesta vielä tarkemmin. Ja jos jäi kysymyksiä jostain, niin saa laittaa mulle viestiä sähköpostilla tai LinkedInissä myös. Kiitos tästä.